Silloin kun mä tulin politiikkaan mukaan, niin Matti Vanhanen oli ollut jo pitkään Suomen pääministeri. Matti on mun mielestä semmoinen valtiomies, jolla on oikea ja todellinen visio siitä, mihinkä Suomea ja oikeastaan koko ihmiskuntaa viedään. Sen takia Matti on mun ehdokas tasavallan presidentiksi. Kun tulin eduskuntaan, Matti oli meillä keskustan ryhmäpuheenjohtajana. Ja hänellä on niin paljon kokemusta ja näkemystä Suomen eteenpäin viemisestä, että häneltä oli erittäin helppoa kysyä neuvoja ja hän myös sitä tukea hyvin meille uusille edustajille antoi. Siksikin äänestän ehdottomasti Mattia, mutta erityisesti hänen ulkopoliittisen osaamisensa takia. Hän on varmasti Suomen yksi kokeneimmista ulkopolitiikan osaajista, sopivan ikäinen ja juuri sopiva presidentiksemme. Kun mä tulin mukaan puolueeseen, Matti oli silloin puheenjohtaja. Mun teki mielettömän ison vaikutuksen hänen kirjoitus, jossa hän kuvaili suomalaisuutta ja keskustalaisuutta osana sitä. Hänestä keskustaan puolueen niille, jotka tää huolta itsestään, kotipihastaan ja välittää naapuristaan. Tuohon ajatteluun oli ja on helppo yhtyä. Matti on kaikkien suomalaisten presidentti.